Suomen golfkentät ry:n puheenjohtaja Jarmo Turtiainen, ovatko golfkentät Suomessa liian hyvin hoidettuja? No, se on tietysti moninainen kysymys. Kentät on noin pääsääntöisesti erittäin hyvin hoidettuja ja sehän liittyy tähän kysymykseen, että onko kaikilla kentillä varaa pitää se kenttä niin hyvässä kunnossa, että me suomalaiset golfajat, niin me on ehkä opittu liian hyvälle, että vaaditaan korkeatasosta tämmöistä eksklusiivista golfkenttää, vaikka kentän hoitamiseen ei ole riittäviä varoja ja resursseja. Ja siihen minusta täytyisi niin kuin kenttien keskittyä, että profiloi sen oman kenttänsä sille tasolle, mihin ne omat resurssit riittää. Ja voisi sanoa, että nyt kun maailmalla kaikenlaisia kenttiä kiertäneenä, niin niitä on monen tasoisia. Ja ehkä voisi vielä sanoa niin, että on ihan hyväksyttävää antaa kentän olla niin kuin luonnon ehdoilla. Eli ei sitä tarvitse leikata monikerroksisesti ja bunkkerit voisi olla vähän enemmän luonnonvaraisia ja niin poispäin. Myöskin maailmalla on syntynyt semmoinen ilmiö kuin downshifting näitä kenttiä. Eli loistavasti rakennetut kentät, niin ne meneekin takaisinpäin ja vähentää sitä leikkuumäärää, kastelua ja bunkkereiden kunnossapitoa ja tekee niistä enemmän luonnonmukaisia. Ja ne voisi olla ihan mielenkiintoisia kenttiä silti pelata. Ja onkin varmaan, että kenttähän on aina kaikille sama, jotka siellä pelaa. Et mä sanoisin niin, että rohkeutta nyt tarvitaan siihen, että meillä olisi erityyppisiä erilaisia kenttiä ja ne kaikki perustuu siihen, että mihin resurssit riittää. Kiitoksia.